Karelia. Parketti, jolla on juuret. Karelialla on pitkät perinteet korkealaatuisten parkettilattioiden valmistamisessa. Käytämme ainoastaan parhaita, tarkoin valittuja raaka-aineita. Karelia-parkettien ulkonäkö saa innoituksensa Suomen koskemattomasta luonnosta. Vaihtuvista vuodenajoista ja poikkeuksellisista sääolosuhteista. Elämän iloihin kuuluu mahdollisuus nauttia luonnon tarjoamista elämyksistä. Kolmesta tyylikategoriasta löydät helposti kotiisi täydellisesti sopivan parkettilattian. Ylellinen tyyli syntyy kauniista ja rauhallisista, silti arvokkaan vaikutelman antavista parkettimalleista. Ylellinen parkettilattia luo tyylikkään perustan sisustukselle, joka ihastuttaa inspiraatiollaan, kauneudellaan ja syvillä tunteilla. Karelia kartano ja Stoori parkettilattiat sekä tummat puulajit ovat täynnä kiehtovaa kauneutta ja tarinoita, jotka kumpuavat suoraan sydämestä. Ylellinen parkettilattia kestää aikaa ja jättää unohtumattoman muistijäljen. Rauhallinen tyyli syntyy kauniista vaaleista sävyistä sekä puulle luontaisten syykuvioiden tasaisesta vaihtelusta. Ne luovat tilaan rauhoittavan ja harmonisen vaikutelman. Aidon puun kauniisti vaihtelevat sävyt ja syykuviot toimivat vahvana perustana onnistuneelle sisustuskokonaisuudelle. Jokainen lattia on täynnä persoonallisuutta ja yksilöllisyyttä, antaen elämän sykkeen kuulua myös täydellisen hiljaisuuden keskeltä. Eloisan sisustustyylin perusta on ilmeikäs puulattia. Lattian värikkäät ja luonnolliset sävyt ja kuviot houkuttelevat tarttumaan hetkeen ja elämään täysillä. Karelia-parkettilattioiden myötä arjen kauneus saa uuden merkityksen. Karelian Spice ja Amber-mallistojen parkettien eloisat vivahteet, värivaihtelut ja ilmeet heijastavat sisustajansa sielunmaisemaa ja elämäntyyliä. Hurmaavat yksityiskohdat toimivat saumattomasti yhdessä, muodostaen vastustamattoman kokonaisuuden. Jokainen Karelian parkettilattia on yksilöllinen taideteos, jolla on oma persoonallisuutensa ja tarinaansa kerrottavanaan. Valmistamme ne huolella tavoitteenamme paras mahdollinen laatu pohjoisen olosuhteisiin, unohtamatta vastuutamme ympäristöstä ja ainutlaatuisia juuriamme.